Sarajevo sankari Marja-Liisa Hämäläinen tuolla oli Jarkon muisto. Miksi valitsit tämän? Tämä oli oikeastaan vähän jatkona tuohon edelliseen, eli jos isä ei aina tuntea, niin mä muistan, että noissa kisoissa äiti tuntee, että se pomppi tasajalka ja itki siellä, ja mä olin vähän ihmeessä, että okei, että tää on niinku, se on vähän niinku koko perheen juttu nyt nää urheilut. Säkin pompit ihan periaatteessa. Joo, mäkin vaan nimenomaan, että mä en tiedä millä täällä pompitaan, mutta näköjään siellä Suomi voittaa jotain. Ja sitten taas toisaalta, jos ajattelee sitten Marja-Liisaa, niin olihan se yksi niistä